Ei mitään kiirettä. Noin. Sitten on kolmas taso. Siellä näkyykin jo uusi auto. Siitä törmätään siihen. Siellä törmätään siihen. Käännetään tästä. Noin. Sitten tuleekin... Backupit tulee sieltä ja sinä auto lensi aika aika komiasti. Noin. Tänne puolelle. Noin. Siitä saadaan. Ei tuhoutunut. Harmi. Eiku tuhoutu, kappas. Noin, siitä törmättiin 10 poliisautoa jäljellä. Siellä on se 10. Noin. Se oli aika taktinen. Noin. Noin, se lentää vieläkin. Noin, nyt kuinka monta poliisautoa... Oh, kappas, sehän tuhoutu. Spike trappeja ei oo vielä yhtään. Ei, hei, hei! Nyt ei kuseteta ollenkaan, mutta kyllä se drifti noinkin käy. Kyllä se drifti multa onnistuu. Oi, oi, siinä olis meidän yli just poliisiauto. Ei me johdustu siihen. Okei, okay, 5 autoa. Pitäis olla hankalaa. Saatais jopa ennen nelostaso, noin. Ai niin, niin ne... Mä just muistin vaan, että... Toi oli aika loistavan näköinen. Ja sinne meni. Niin nyt kun... Nyt jos tulee niitä katumaastureita, niin voidaan olla aika kusessa. Ja kun enää alle minuutti, niin on... Se tarvittava taka-ajon mitta saatu. Siitä, siihen. Noin. Meidän auto pomppii kuin mikäkin. Me oltiin vähällä joutua myös mottiin tossa. Noin. Ollaan törmätty kaikkiin autoihin, mitä tarvii. Siellä onkin tiesulku, otetaan tästä tämä. Se tuhoutu. 4 tiesulkua jäljellä. Siinä oli noin 3 enää. Sitten 5, 4, 3, 2, 1. Nyt on hoidettu ne. Aika. Sitten 3 tiesulkua ja 4 piikkimattoa väistäen. Oksis. Siitä saatiin aika hyvä. No niin, nyt me saatiin se aiempi tie, niin tiesulku virtsanpylväs, joka meiltä viime takaa, jossa jäi saamatta. Nyt me saatiin se. Sitten näin yksi tiesulku, näin yksi normitiesulku ja sitten ne 4 piikkimatolla varustettu. Ei ole vielä yhtään katumaasturia nähty, joka on vähän pelottavaa, että missäköhän ne kuppaa. Kohta tulee semmonen eti 10 semmonen letkajenkka. Tulee se tasolla tjuu tjuu. Do you remember us? Hei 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 hei! Ootteko te syönyt teidän lääkkeitä? Ei näytä siltä ainakaan teidän ajon perusteella. Nyt on nelostaso, nyt ollaan. Siitähän totahan minä... Joo, se tuhoutu. Toivottavasti. Noin. Toi kävi jo. Tossa oli jo hieman ehkä henkeä pidätellin. Sieltähän ne tuleekin ne kaikki katumaasturit, mitä mä oon missannut. That's fine, I guess.
Nyt muuten toi rekkaa käytet. Nyt rekka on muurinmurtaja. Noi. Nyt on saatu kaikki tiesulut sitten. Me ei voida vielä paeta, koska helikopteri. Toi helikopteri on ongelma. Me ei voida vielä paeta. Nimittäin toi näkee aika kauas. Mutta tossa on... Nyt tarkkana. Ei siinä, siinä ei oo piikkimatto, joten... Ei otetaan... Otetaan siitä tuo, jos saatais tuhottu. Ei taina tuhoutu. Ei tuhoutunutkaan. Kolme piikkimattoa. Okei. Okay. Nyt toivotaan, että... Joo, toi helikopteri ei luovuta. Noin. Nyt näyt... Ei, se ei jäänyt vieläkään. Nyt katsotaan karttaa. Pidetään huoli, ettei katumaasturi tai tiesulku pääse yllättää. Nimittäin jos nemmonen pääsee yllättää jompikumpi. Niin me ollaan hieman kuseessa. Siellä on tiesulku. Otetaan. Nyt oli katumaa... Okei. Okay. Kaasua. Kiitos. Kaksi piikkimattoina. Mä en tiedä, ehtiikö ne tulla ennen sitä baseball-kenttää. Jos ei ehdi, niin sitten ei ehdi. Nimittäin me ei aiota jää riskeerata tätä kaikkea. Ja nyt on muuten 10 sekuntia lisää joukkoja. Nyt ollaan muuten kusessa. Hei, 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 hei. Mutta mä en halua menettää tota autoa. No niin, nyt tarkkana, nyt tarkkana. Tie... Sieltä voi tulla katumaasturi ihan minä hetkenä hyvänsä. Nyt otetaan... Otetaankin kikkakakkonen ja mennään tänne puolelle. Tuhotaan noi siitä. Noin. Taktisesti. Ja nyt pidetään huoli, että tiesulkua jos tulee, niin ei pääse yllättäen. Ei tule. Ei kun tuleepas. Väistetään se tuolta Joo, hyvä. Otetaan tämä puoli. Ei. Ei. Siellä. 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 Nyt. Kiitos! Nyt on hoidettu kaikki virtsanpylvät ja nyt kaasua. Ja nyt toivotaan ja rukoillaan, että ei tuu katumaastureita. Ne nimittäin voi vieläkin pilata tämän päivän. Mikäköhän kuvio toi oli olevina? Ette tällä kertaa päässy niin hirveesti yllättämään, mutta yllätitte kuitenkin. Mä jotenkin osasin oottaa, että sieltä tulee katumaastureet. Väistetään siitä se, mä en ota... Okei! Okay. Toi oli taas tollanen... Tyrmäyksien tyrmäys. Ja nyt toivotaan, että se helikopteri... Voi vittu! Sä vittu crashaat just siinä vaiheessa, GG! Mikä peli? Joo joo, moikka. Nyt en jaksa. En nyt. Tuossa vaiheessa meet crashään. Voi hyvänen aika, mikä trolli. Voi peli haista pitkä vittu.